No niin, moi. Lokaa pelaajia. Täällä on moi. Ja tykkää videosta ja tilaa kanava. Nimittäin koitetaan saada mulle 1000 tilaajaa täyteen. Se on aivan huikeeta. Mutta joo, tosiaan. Enää olisi jälleen biisejakson parissa. Ja tosiaan, jälleen reagoidaan oikein uomaan ja uuteen biisiin, joka tuli tossa pari viikkoa sitten. Semmoinen kuin haista. Piip. Tämä on lapsen kanava, joten en halua tiloilla, mutta joo, lähdetään videon pari. Mutta ennen sitä tosiaan oikein umomaja kävi heittää meidän viimeiseen oikein umomajan biisiaktion tämmöisen kommentin. Joten kiitoksia oikein umomaja. Ja joo, tosiaan, enkä lähde biisin pariin. Ja hei, tykkää videosta ja tilaa kanava, jos haluaa jaksaa tämmöistä kontekstia, quality-kontekstiaa. Mutta joo, lähdetään kuuntelemaan. No niin, eli täällä ollaan biisin parissa ja joo, tosiaan lähdetään kuuntelemaan oikein uomaa ja haista biisiä. Ja mä en ole sitten tätä kertomaan kuunnellut, joten tuo ihan uutta kauraa meikälle ja joo, eikä tuo viikolla julkaistu, eikä noin vähän viikko sitten about. Ja joo, tosiaan, lähdäpä kuuntele. Tai jonkun matkaa. Ihan ok alkupiitti. Pari sekuntia on kuulunut. Sitkeä muija, okei. Okay. Kyllä. Toi oli siisti tuo muuta kohtuus. Eksä? Okei. Okay. Muuntelin, okei. Okay. Ihan ok, riivitty oikeesti. Tässä biisissä, että ei tää huomaa oo kyllä. Okei, oma Maija. Maija, okei, oma Maija. Muu! Jep. Joo, eiköhän tässä ole ihan hyvä vemmantia biisiä, joten joo, näitä antaa arvosta. No niin joo, eli tämmönen biisi tällä kertaa. Ja annan kyllä jälleen oikein vaan jälle semmoset 4.5/5. Ihan ok, mä annan tää miinusta tuosta vähän. Ei ehkä ihan kaikki saa selvää tuosta nopeasta laulusta. Vähän ehkä epäselvää tuo laulu, mutta muuten viimaa kamaa. Ja hei oikein luvaa, jos katsot tämän videon, niin mä toivoisin, että jo voisit heittää shoutoutin meikälle, se on ihan oikeeta. Ja joo, ja eikä mä oikein sen kummempaa. Tois, ensi video, tykkää videosta ja tykkää, joten koitetaan sanomme 1000 tilaajaa täyteen, tai jopa 10 000 tai jopa 100 000 joskus. Mutta joo, tosiaan, tykkää videosta ja tykkää, tois, moi moi. Make the ground shake.